Tästä se lähtee. Hyödyllisiä kirjastoja tällä kertaa, eli tällainen pikainen setti muutamaa Javan kivaa kirjastoa, mitä kannattaa käyttää. Eli esimerkiksi tämä Math, ja tämähän tarjoaa tällaiset. Muun muassa voidaan laskea itseisarvot, pyöristykset ylös alas, tarjoaa piin ja neperin luvun, kulmat, kosinit, tangentit, sinit, arkkustangentit ja sitten ne hyperparaboliset sinit, mitä liian nyt olikaan, ei voi muistaa. Neliöjuuret, kuutiojuuret, logaritmit, potenssit, satunnaisluvut, nämä löytyy kaikki täältä Math-kirjastosta. Sitten meillä on esimerkiksi tällainen date, jolla me voidaan ajankäsittelyä, nimenomaan ajan, ei siis päivämäärän. Mutta esimerkiksi voidaan tuolla tavalla mitata kahden eri ajan hetken välinen erotus millisekunneissa. Lisäähän näitä löytyy sitten tietysti täältä Oraclen dokumentaatiosta, eli me voidaan sieltä löytää esimerkiksi chip-paketeista ja graafisista käyttöliittymistä ja ties mistä. Eli tuolla on toi Java.io, mikä meidän nyt jo sinne vähän tullut tutuksi. Ja sitten tämä toinen hyvin hyödyllinen on sitten tämä Java Util, mistä löytyy kaiken näköistä settiä. Tässä on tämä date, mikä nyt täällä on tietysti tällaiset deprecated metodeja, mitä ei suoranaisesti enää tule käyttämään. Mutta täällä sitten ihan jotain, no siellä on se skanneri, mitä me ollaan käytetty. Lokale. Timerillakin saadaan timerilla saadaan ajastettua toimenpiteitä. Tällaisia näin. Täältä niitä löytyy, kun lueskelee ja googlettamalla löytyy vielä sitten lisää. No sitten itse kooditasolla, jos tätä mietitään tätä meidän systeemiä, niin pari juttua tässä tulee mieleen. Eli ensinnäkin jäi tuossa aiemmalla kerralla sanomatta pientä juttua, niin otetaan tuo nyt ensimmäisenä tuosta pois, me ei nyt tätä käytetä ja sitten koodaillaan tuohon. Eli jos me halutaan tulostaa numero muutaman desimaalin tarkkuudella, siihen nyt on tietysti Java tarjoava kuinka monta erilaista tapaa. Meillä on tämä meidän printti, joka ei tulosta rivinvaihtoa, println, joka tulostaa sen rivinvaihdon, mutta välissä on tämä printf, ja tämähän toimii sitten ihan samalla tavalla kuin tuo cn printf-funktio, eli tätä voi esimerkiksi käyttää, jos me halutaan tulostaa, että pin arvo on, ja sitten me laitetaan tänne, että me halutaan luku kahden desimaalin tarkkuudella, se on liukuluku, ja perään heitetään vielä rivinvaihto. Siihen nyt tuohon tilalle sitten argumenttina annetaan se pi, eli sehän me löydetään täältä Math-kirjastosta tosta. Laitetaan tuonne puolipiste perään, niin me ollaan valmiita. Pakko tarkistaa, että me nyt nauhoitan tätä. Nauhoitan sen. Tässä on nyt mennyt yli vuorokausi tämän nauhoitteen tekemiseen. Kaikki mennyt pilalle. Eli nyt kun me ajetaan tämä koodi, niin me nähdään, että piin arvo kahden desimaalin tarkkuudella on 1,3,14. No sitten jos sinne halutaan ne 1,56, siis 3,1415926, niin tietysti voidaan desimaalien määrää lisätä. Voidaan lisätä paljon, voidaan lisätä todella paljon, mutta me huomataan, että se ei siellä oikeasti näin tarkasti ole määritetty, mitä liian 15 desimaalia tuossa nyt on. No. Sitten toinen homma, eli pyöristäminen, ja sehän me voidaan tehdä taas, nyt laitetaan printlinea, niin saadaan automaattisesti nuo rivinvaihdot. Me halutaan tulostaa nyt joku luku, tarvitaan se luku, float x on tommonen.
Niin, tämä desimaalilukuhan on oletuksena double, eli kun laitetaan f tuonne perään, niin sitten tulee floatti. No, nyt me voidaan sitten ulostaa, me saadaan toi arvo, tämä printlinekin näköjään sitten pikkasen leikkaa, leikataan lisää. Ja taas meillä on toi math, ja sieltä löytyy round, double ja float, eli se ottaa sisäänsä jomman kumman liukuluvuista, ja sen paluutyyppihän on erilainen. Tuossa floatti palauttaa inti ja double palauttaa longin. Oi, katsotaan mitä tapahtuu. Sieltä tuli pyöristettynä kolmoseksi, jos vaihdetaan tuohon kutonen, niin nyt pitäisi tulla nelonen, ja niinhän sieltä tulee. Jos me halutaan tämä nyt sitten pyöristää kahden desimaalin tarkkuudella, niin Javassahan se joudutaan tekemään nyt sitten näin. Eli nyt me pyöristetään tuo tuossa double-arvoon. Sitten me halutaan pyöristää se niin kuin kahden desimaalin tarkkuudella, niin me kerrotaan se, pyöristetään se ja jaetaan se. Tämä koodi ei toimi, nyt me saatiin vaan ulos sieltä kolmonen. No, sitten me laitetaan tänne desimaalit, jolloin nämä kaikki numerot muuttuu kivasti desimaaliarvoisiksi liukuluvuiksi, joten me saatiin 3,65. Sats wow, mats bueno. Sillä tavalla toimii nyt siinä esimerkiksi siis tuo roundi. No, sitten meillä oli se date. Eli jos me nyt täältä nopeasti kopioidaan se meidän hieno koodi tuosta. Elikkä käytetään suoraan tätä, eli mä nyt Ctrl-Shift-V kopipastaa sen tuohon muotoiluun suoraan, joten ei tarvi käyttää aikaa hirveästi. No, date ei taas messissä, eli otetaan sieltä util date. No niin, mitäs tää tulostaa? Eli tulostetaan tuossa ulos toi ykkös- ja kakkospäivämäärä, ja jätetään toinen vielä pois, eli me saadaan kaksi päivämäärää sieltä ulos, eli tänään on torstai ja tänään on toinen päivä, jes. Sitten kun me halutaan tulostaa se kahden päivän erotus, niin siinä me ei voida tehdä sitä näin, eli nyt Java netpins alleviivaa tämän punaisella, koska Java ei tue kahden tuollaisen date-olion vähennyslasku. Mutta jos me kysytään täältä get time, niin tämä palauttaa siis longin pitkän kokonaisluvun, eli kuinka monta millisekuntia on tänä hetkenä kulunut tammikuun ensimmäisestä päivästä 1970. Ja tehdään tälle se sama juttu. Joten nyt me saadaan sitten tulostettua nähdään erotus, eli tässä tämän päivämäärän ja tai siis tämän ajan hetken ja tämän ajan hetken välissä on kulunut 28 millisekuntia. Tähän vaihtelee joka kerta, kun me ajetaan tämä ohjelma, niin sinne tulee erilaisia arvoja. Nyt jos me siirretään, noin pyörinyt tuossa jossain 20 kuljakkaan, me siirretään tämä tänne ihan alkuun, ja nyt ajetaan tämä ohjelma, niin nyt se arvo vähän kasvoi, koska tässä tuli väliin enemmän koodin suoritusta. Siirretään se takaisin. Semmonen, eli tuolla dateillä voi rakentaa tuollaisia ajanmittausjuttuja. Sitten vähän tähän liittyen niin laajennetaan tätä. Sillä saatiin siis tuollaisia aikajuttuja, mutta jos me halutaan kunnon kalenteria käyttää, niin sitten me käytettäisiin sellaista luokkaa Gregorian kalender. Koska me käytämme Gregoriaarista kalenteria. Meillä tähän muitakin ja vähän niitä tietysti tukee. Ja näitäkin yllätys tarvitaan. Taas kaksi oliota. No niin, nähdytti pohjalla. Ja importataan toi kalenteri kyytiin. Ja ton nimi on tietysti C2. Ja nyt me luotiin tuollainen tyhjä olio, tai kaksi niitä, eli syötetään sinne se päivämäärä. Eli täältä löytyy
sellainen metodi kuin set, jolla me voidaan ensimmäinen vaihtoehto tarjoaa sen, että me annetaan, kerrotaan mihinkä fieldiin ja mikä arvo, eli tähän me voidaan antaa kuukausi, kerrotaan, että kuukausi annetaan kuukaudeksi arvo 2, vuosi annetaan vuodelle arvo 1999. Näin päin pois, mutta otetaan tällainen, missä me voidaan suoraan syöttää vuosi, kuukausi ja päivä. Voitaisiin ottaa sinne myös tunnit ja minuutit, jopa sekunnit, mutta mennään nyt näillä kolmella. Eli pistetään nämä Suomen lätkämaailman mestaruudet, eli 1995 toukokuun 7. päivä. Ja toinen mestaruus on napsahtanut sitten Bratislavasta 2011 toukokuun 12. päivä. No niin, sitten tarkistetaan, että menikö oikein. 7 ja 12. Eli siis 95 se päivä oli 7. ja 2011 päivä oli 15. Ei se nyt sitten tietenkään osunut kohdille. No niin, eli siinä on lätkän maailmanmestaruuspäivät. Ja nyt me haluttaisiin tietää sitten, kuinka paljon tuossa välissä on kulunut aikaa. Ja jotta me saataisiin tietää, niin totta kai meidän täytyy sekin printata ulos. Ja tuonne pitää tietysti kirjoittaa C2, niin me muuten saada mitään fiksua aikaiseksi. C2-C1. Ei fungeeraa, ja miksei se toimi, koska myöskään näitä gregoriaanista kalentereita ei voida vähentää toisistaan. Jotain pitäisi kehittää tähän näin. No ei hätää, meillä on tämä kalenteri. Me voidaan sieltä etsiä joku kiva metodi, esimerkiksi tällainen getTime. Tämä siis muuttaa tämän kalenteri olion tuohon äsken jo tutustuttuun date. Olioksi. Se palauttaa siis date-olion, jossa on tämä ajanhetki, joka me silloin ollaan säilytty, eli tuo tässä tapauksessa tuo Bratislavan maailmanmestaruuspäivä. No, sehän vaikuttaa ihan hyvälle. Tehdään se näille molemmille. Get time palauttaa siis tuollaisen date. Date-olion. No, niin kuin me nyt äsken tässä jo huomattiin, niin mehän ei voida vähentää D2 ja D1, vaan meidän täytyy tuolta date-oliolta kysyä se aika sitten sieltä millisekuntit. Eli kutsutaan toistamiseen tällaista get-time-metodia. Tämä on tätä Javan logiikkaa, noin. Eli siis me ensin muutetaan tuo kalenteriobjekti. Tässä tästä saadaan tuo date. Objekti olio ja sitten siltä kysytään se millisekunnit ja nämä voidaan vähentää toisesta. Katsotaan mitä tulee. No, tuossahan on siis mennyt aika monta vuotta, 16 vuotta, niin siinä jokunen millisekunti on vierähtänyt. Tämähän ei nyt ihmiselle kerro oikein hirveästi, tämä pitäisi nyt sitten muuttaa vuosiksi, kuukausiksi, päiviksi, niin ja ne. Ja sehän saadaan tuosta tietysti jakamalla muutamilla numeroilla. Mutta kehitetään jotain muutakin fiksua tähän näin, eli meillä on tuollainen iso kasa millisekuntteja, jotka siis defaulttina kertoo sitä, kuinka kauan me ollaan menty siis vuodesta 1970 eteenpäin. Sitten me voidaan ottaa käyttöön tällainen luokka kuin Simple Date Format, ja siitä luodaan olio. Näin ikkästää. Ja tälle me annetaan, niin on nythän tämä ei siis tietenkään taas pitää importata jotain, noin. Ja tälle rakentajalle me voidaan antaa parametrina se, millaisessa formaatissa me halutaan toi meidän päivämäärä, jos meillä nyt on päivämäärä. Nythän meillä on vaan millisekuntteja, mutta leikitään, että se on päivämäärä. No, me halutaan se sellaisessa formaatissa, että ensin kerrotaan päivät. Sitten kerrotaan kuukausi, sen jälkeen vuosi. Sitten tulee, olikohan se nyt isolla H:lla. Kyllähän se muistaakseni oli isolla H:lla. Kyllä, ja sitten minuutit ja sekunnit. Eli tämä tällainen muotoilu, tämä nyt tällaista suomalaista
syntaksia hyväksiä käyttää, niin muotoillaan tämä, eli meillä on df-olio, ja sieltä löytyy sellainen kiva metodi kuin format, ja noin, ja noin. Ja sitten kun tuosta vielä poistetaan tuo turha skeida, niin nyt se menee läpi. Eli me saadaan tästä siis kasa millisekuntteja, joka on siis noin 16 vuotta näiden erotus, ja nyt kun me formatoidaan se tällä tavalla, niin se kerrot, me saadaan päivämäärä, joka on siis se noin 16 vuotta siitä vuodesta 1970. Eli noin se pelittää Javan mielestä, että näin. Eipä tässä. Tietysti kun tää nyt halutaan kommittaa. Ding ding ding. Oon tän kommittauksen tässä pari kertaa kerran tehdä näitä videoita väkertäessä. Mitähän sekin nyt lakaa. No leikitään, että se nyt joka tapauksessa meni sinne, eli, no nythän se meni sinne, eli tämä päättyi tähän.